Moi. Mulla on nyt tässä mun aloitteellista tämmönen video. Ja no, tässä ei oo kauheasti kuvia ja mä en oo varma näkyykö ton ekan kuvan tekstit kunnolla. Mut ei tässä muuten mitään semmoista vikaa oo, et niinku tässä on vaan ihan altteri. Ei tarvitse ihmetellä tätä taustamusiikkia, mä kuuntelen YouTubea. No, siis asian. Mulla on mennyt muutama päivä tehdä tässä kuvia, kun mä oon vähän laiska. Ja no, tässä niitä kuvia tulee.